onks mä se kaveri, joka kertoo niille, että by the way, te ette pelaa tästä elämän tärkeimmässä pelissä muuten sit ollenkaan, kun muun yritetään painot. Päivän aikaisemmin aina pakkaa bagit valmiiksi, kun se lähtee homeisella aamuaivoilla pakkaan, niin silloin yleensä ne virheet sit sattuu, että tulee vääriä paitoja tai ei paitoja ollenkaan tai jotain muut vastaavaa, niin kyllä sen on huomannut, että se on paras, tämä on niin paras tapa tehdä tämä. Tultiin tuohon Assistant Kitmanin Eliaksen kanssa tuossa aamulla. Käytännössä tarkistettiin vielä, että onhan me kaikki kamat messissä ja sitten käytännössä laitettiin kamat pakettiautoon ja naama kohti Tamperetta. Varmaan tuossa nyt, kun saadaan pakettiauto purettua ja tutustuttuu vähän tuohon Tammelaan, niin varmaan siinä ehtii hyvin lunchin nopeasti syömään ja 13.30 pelaat tulee paikalle. Et silleen niin kuin, semmoista rutiinit on, että tietyllä tapaa se koppi ennen laitetaan ja pannaan sielläkin musat valmiiksi soimaan ja venataan vaan niin kuin, että sirkus alkaa. Mut mihin mä niin kuin jätän tämän? Siihen. Jumalauta, onhan tää pikku upgrade, häijät. Mulla on 2 pelipaitaa niille aina mukana sen takia, että sit jos tulee verta, niin sit ne pitää vaihtaa. Niin sen takia meillä on niinku aina 2 paitaa. 2 paitaa per pelaaja. Tässä on se idea, niinku, että me yritetään laittaa avauspelaat silleen tänne, että ketkä pelaa niinku lähekkäin siinä pelissä, niin sit me yritetään laittaa ne aina vierekkäin ne pelaajat. Tuossa on niinku puolustuslinja. Noin winbackit on tossa. Sitten me laitan keskikentät ja sitten niinku hyökkäät silleen kimppaan. Pelattiin pari vuotta sitten, oliko se Viktor Pelsnenin vasta Tsekkien mestari vasta Champions League -karsintaa. Mä menin siinä pari tuntia aikaisemmin laittaa kaikki kondiksi ja mä huomasin, että mut jäi Murilon ja Terhon pelipaidat stadiin. Mä voin sanoa, että ekaa kertaa, kun tuntuu silti, että sydän pysähtyy, että mitä mä teet. Onks mä se kaveri, joka kertoo niille, että by the way, te ette pelaa tästä elämän tärkeimmässä pelissä muuten sit ollenkaan, kun muun yritetään painot. Mutta meillä oli tupla, siis meillä oli 2 peliasut, meillä oli nämä raitaparit ja semmoset koko valkoiset. Sitten mä olin kertonut, että raitaparit tulee sinne koppiin. Sitten mulla oli ne valkoiset, mutta totta kai piti soittaa sinne UEFA niin delegaatti, että me vaihdetaankin meidän peliasu kokonaan. Ja toivottavasti menee läpi. No, ne pelasi silleen koko punaisella, että sinänsä sillä ei ollut niin mitään merkitystä. Niistä valkoisista löytyi kaikki asut. Niin se oli kyllä semmoinen, tuli semmoinen hetken tilanne, että mä oon täällä niin tsekeissä. Mitään ei ole tehtävissä. Et jos niistä valkoisista ei löydy niitä kamoja, niin tiedätkö, I'm done. Sieltä tulee lukenut kantaa. Kyllä, mistä tiesit? Tosi pieniä juttuja, että sitten niinku tietää, että se tuli teille mulle silleen, että kun se on kadottanut sen pannaan. Ja mä olin, ei mitään hätää, että hoidetaan. Et sitten tässä on muutamia pelaajia. Hostikka on semmoinen, että se ei käytä esimerkiksi sukisliivsejä ollenkaan, mitä meillä on pääsääntöisesti, vaan se käyttää kokonaisia sukki, niin sille mä laitan ne sukat niinku valmiiksi. Miten sä kuvailisit sun suhdet pelaajiin? Joillekin varmaan silleen on frendi, mutta että ehkä enemmän semmoinen isoveli. Joillekin olikin ehkä semmoinen isähahmo, riippuu tilanteista tosi paljon. Ulkkareille varmasti vielä enemmän, kun ne saa sit sen, oikeasti sen tukihenkilön niin kuin sit läheltä. That's like a vintage or something. Yeah. Really cool. Mutta tietyllä tapaa, että jos mä oon nyt sen luottohenkilö pelaajille, niin sit totta kai se on tosi tärkeä, että se niin kuin luottamus säilyy. Niin sit en mä tietenkään me kertoo niin kuin asioita, mitkä on niin kuin luottamuksen mulle esimerkiksi vaikka kerrottu. Miten kengät tuntuu? Pakko sanoa, että nämä tuntuu hyvin jalat. Okei, no mut hyvä. Mut pitää katsoa vaan numero pienemmän. Kyllä aina vaan sit se, että niinku, et tilaa sit ne katoo ne nurtsikengät kanssa kaikki, niin sitä samaa setti. How does the boots feels? It's okay? Good. Okei, okay, good. Tiedätkö? Ja sit jos tää menis tälleen, ja sit tamperelaiset jaksais tulla stadiin, tiedätkö? Mut täällä on aina. Vanha oli. Oli. Ja siellä oli aina hyvä meininki. Joo, kato, kun sit se onnotti oman paitansa, niin sit edes oli pakannut kaikki noin pitkäihasti. Ne oli ne, mitkä on tehty backupiksi siihen Maarianhaminan jälkeiseen. Niin oli aina mistä löytyy älä kokonaan. Joo.
soittamaan. Tästä vaan vamos! Mennään. Press. Go! Oi! Tien! Concha tu madre! Fucking hell! Tita! Casi! Casi! Ei! Tolppa! Ei! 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 Mikä pallo? Ei! Ai jos on sun pallo, sä käyt vetää sukes ok! Niin joo, ei siis ei tässä mitään. Et jos mä olisin tamperelainen, niin varmaan oli aika makea päivä. Et niillä meni kaikki nappiin ja me ei ollut ehkä ihan valmiit tähän sirkukseen tänään. Mutta joo, jos jätetään se pois se lopputulos, niin on ihan tämä törkeä makea tapahtuma. Täys tupa ja klubi päätyi, piti oma hienon metelinsä, mutta niin teki kyllä tamperelais yleisökin. Et klubi päätyi kyllä aina saa pitää. Jälleen kerran makea tifo, aika makea se, kun on ne klubi T-paidat päällä. Että tapa oli sininen koko se klubi pääty ja tylleensä uskollisena chanttasi niin kuin alusta loppuun ja vielä enemmän harmittaa sit lopputulos niin kuin, nimenomaan niin kuin niiden takia, että ne on tullut tänne asti laittaa oman maustensa soppaan, niin sitten niin kuin tapa ei jäänyt meidän puolet niin kuin mitään annettavaa, että se silleen niin kuin harmittaa ehkä eniten se. Yritys päävalmentaja sanoi tuossa loppupuheessaan, että tämä oli niinku alisuoritus, että on niinku ei HJK tälleen voi pelaa. Se on vähän peilin kattomisen paikka nyt jokaisella, niinku ei pelkästään pelaa, vaan kaikilla, että mitä voitaisiin tehdä paremmin, että tämmöiset asiat ei tietenkään toistuisi. No ei siis, se on tietysti se klassikko peli ja nyt ollaan saatu yksi ex-hakalainen tuohon meidän riveihin. Ehkä makea niin kuin juttu, katsotaan miten Lee Irvine kenties hakaa vastaan, syttyy pelaamaan, varmasti syttyy. Ja me ollaan kotona voitettu pelejä ja tietyllä tapaa se on niin kuin tärkeä just nimenomaan pelasin oman kotiyleisön edessä. Ja pitää huoli se, että niin kuin Bolt Arenalla tiedät, että se, niin kuin sieltä ei kukaan ota pistettäkään mukaan. Ja siihen tarvitaan aina se kannattajien niin kuin tuki, niin kuin siellä on aina ollut. Siitä ei kyllä, siitä ei vanta kyllä mitään kritiikkiä. Seitsemättä. Tulkaa kaikki kattoo hakaa vastaan, silloin klassikko peli. Koskelee yhtään pistettä, se on stadionin isänemaottelu. Kaikki paikalla.